Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan Fortumin tulosliveä. Tulosjulkaisu on noin 5 minuuttia aikaa ja ajattelin tässä käydä lyhyesti tätä keissiä läpi ennen sitä. Eli jos Fortum vähän tuntemattomampi, mutta kuitenkin salkusta löytyy, niin tämä toivottavasti auttaa sinua ymmärtämään sitä sielun elämää ja sitä toisaalta sitä, että miten analyytikkokin tätä katsoo. Toki tässä yksinkertaistan aika vahvasti, joten siellä jos on hyvin syvällä toimialalla olevia, niin varmaan vähän voivat virnistellä välillä, mutta tässä kuitenkin. Eli ensimmäinen teema, Fortumin tuloksen muodostaminen. Sehän käytännössä tulee tällä hetkellä generation segmentistä, eli sähkön tuotannosta. Siellä on tarkemmin ottaen vesivoimaa, hydro generation, nuclear generation, sitten on tämä asiakaspuoli nimenomaan corporate puolella, eli corporate customers and markets, ja sitten renewables and decarbonization liiketoimintayksiköt siinä sisällä. Ne on käytännössä ne, jotka tekevät tuloksen tässä konsernissa. Sitten on tämä Consumer Solutions, käytännössä sähkön ja kaasun vähittäismyyntiä Pohjoismaissa. Tällä hetkellä tuloskunto on vähän heikko, koska tuon poikkeuksellisen jakson jälkeen asiakkaat pyrkii sieltä pois, varsinkin näistä korkeahintaisista sopimuksista. Ja se on tietenkin sitten tuloksen kannalta negatiivista, kun Fortum on kuitenkin ne itse sinne laittanut suojauksiin. Sitten on muut segmentti, jossa ehkä on toi Circular Solutions tällä hetkellä mielenkiintoisin. Sehän on strategisessa tarkastelussa, tekee vuositasolla noin 70 miljoonaa euroa käyttökatetta ja sitoo 700 miljoonaa sidottua pääomaa. Sitten siellä on Innovation and Venturing, joka käytännössä tarkoittaa näitä uusia lähtöjä. Fortumilla on ollut aika paljon sijoituksia tuollaisiin pienempiin yhtiöihin, joilla sitten pyritään pysymään mukana kehityksessä, ja sitten siellä on konsernitoiminnot ja konsernijohto. Tämä segmenttihän käytännössä tuhoaa liiketulosta noin 130 miljoonaa vuodessa, eli kumoaa käytännössä sen Consumer Solutionsin tuloksen, ja sitten me ollaan vähän miinuksella siitä, mitä Generation tekee, eli käytännössä, jos me keskitytään Generation-segmentin tulokseen, niin se menee aika lailla oikein. Sitten tulosajurit, no, ne on aika yksinkertaisesti summata, eli sähkön hintahan on se kriittinen tulosajuri. Ja tämä tietenkin sisältää oletukset, että tuotanto kuitenkin pyörii ja Fortum on ollut hyvin luotettava sähkön tuottaja. Sähkön tuotannosta noin 43% on vesivoimaa, joka on tässä tilanteessa hyvin arvokasta, kaikissa tilanteissa hyvin arvokasta. Ja sitten noin 53% ydinvoimaa ja sitten jää muutamia prosentteja sinne muualle, mutta näihin voidaan hyvin keskittyä. Suomessa ja Ruotsissa tuotantoa, Ruotsissa SE3 ja SE2 alueet, ja näiden aluehinnat ovat siis tärkeimpiä. Fortumin sähkön tuotanto on noin 45 terawattituntia vuodessa, ja jos yksinkertaisesti ajatellaan, että tuo määrä tuotetaan, niin se tarkoittaa käytännössä 1 euro per megawattitunti sähkön hinnassa, joka saavutetaan, tarkoittaa noin 45 miljoonaa euroa sitten tässä konsernin tuloksessa, olettaen, että kiinteät kulut ja tuotantokustannukset pysyvät ennallaan, mikä nyt on aika lailla pitää paikkansa, että ne ei ihan hirveästi muutu. Eli toi on niinku se herkkyys sille sähköhinnalle, ja tietenkin kun tässä nyt ollaan tultu paljon alaspäin sähköhinnassa, niin täytyy huomioida. No, tilannehan olisi tuo, jos me periaatteessa katsottaisiin, että Fortum laittaa koko ajan saman määrän tuotantoa millä tahansa hinnalla ja myy sen spot-markkinaan, niin se olisi hirveä heiluvainen se tulos. No, suojaukset on sen takia tärkeitä. Tällä hetkellä tai Q2 lopussa Fordexi 2023 noin 70% oli suojattu hintaan 49 megawattituntia euroa per megawattituntia vuodeksi 2024 sitten 50% hintaan 46. Yksinkertaisesti jos ajatellaan noita suojauksia, niin se tarkoittaa sitä, että Fortum on lukinnut osan tuotannostaan tiettyyn hintatasoon käyttäen joko johdannaisia tai sitten kaksinkeskisiä sopimuksia isojen asiakkaiden kanssa. Ja tämähän vakauttaa sitten tulos- ja rahavirtakehitystä merkittävästi ja antaa sitä näkyvyyttä tämä homma. Q3-raportissa yksi mielenkiintoisin asia onkin, ja ehkä mielenkiintoisin yksittäinen luku on Q3:lla julkistettava vuoden 2025 suojaustaso ja hinta. Jos ajatellaan, että Fortum olisi niin kuin tasaisesti koko ajan kerryttänyt sitä suojausta,
viimeiset 3 vuotta, niin meidän laskelmien mukaan sen pitäisi olla noin 50 euroa per megawattitunti sen hinnan, ja sitten yleensä suojausaste on tässä vaiheessa noin 40%, jos katsoo viime vuosien keskiarvoja, niin se on ollut suunnilleen siinä. No sitten, nyt se olisi erityisen tärkeää, että me oltaisiin korkealla suojaustasolla, korkealla suojaushinnalla. Aina se olisi tietenkin kauhean mukavaa, mutta kun futuurit on olleet voimakkaassa laskussa, ne on Q2:lla, kun tarkasteltiin näitä, niin tulleet suunnilleen 20% alas. Ihan viimeisenä päivinä vielä lisääkin siitä, mutta ehkä noita päivähintoja ei kannata ihan hirveästi luottaa. Mutta joka tapauksessa sehän asettaa painetta tuonne lähivuosien ennusteisiin. Samalla huomata, niin kuin esimerkiksi toi 27 vuoden on itse asiassa noussut ja se hintataso on suunnilleen tuossa 45 euron per megawattitunti tasolla ollut kaikille tuleville vuosille, mikä ehkä kertoo siitä, että se on vähän semmoinen, mihin on löydetty se normaali taso. Kello onkin näköjään jo 9 ja vähän ylikin, joten mennään sen tulokseen. Mutta samalla kun mä etsin tässä sitä raporttia, niin totean vielä, että ylivoimaisesti kriittisin niin kuin arvon luonnin kannalta on meidän mielestä toi vesivoima, koska se tarjoaa myös säätövoimaa sitten. Eli vesivoimaahan pystytään niin sanotusti laittamaan hanat auki ja hanat kiinni silloin, kun ollaan normaalissa vesitilanteessa. Ja se antaa sille sitä joustavuutta, mitä markkinoilla tarvitaan kipeästi nyt, kun erityisesti nyt, kun toi uusiutuvat tulee koko ajan voimakkaammin sinne mukaan. Eli silloin, kun tuulee, sähköhinta helposti laskee. Fortumilla on mahdollisuus ainakin osittain laittaa niin sanotusti hanat kiinni ja olla myymättä silloin, kun se on erittäin alhaalla sähköhinta, ja sitten toisaalta laittaa niitä hanoja isommalle siinä vaiheessa, kun sähköhinta on korkea, eli tuulivoimasta ei tule sitten sitä tuotantoa niin paljon. Sähköhän on siitä hankala, että vaikka niin kuin varastointitekniikat ja muut vastaavat kehittyy, niin edelleen meidän sähköverkossa pitää olla koko ajan yhtä paljon tuotantoa ja kysyntää, eli sitä pitää aina. Se varastointi ei vielä toistaiseksi sitä dynamiikkaa muuta, ehkä joskus tulevaisuudessa. Katsotaan nyt, mun kello on ainakin jo yli selvästi, niin tuoltahan se löytyy. Tulosennusteita ei vielä ehditty käydä läpi, mutta mä tässä samalla peilailen sitten noita lukujen suhteessa meidän odotuksiin, jotka oli konsensuksen alapuolella. Olin näkevinäni tuossa tiedotteen myös tehostamistoimista, joten ehkä se ei taas hirveän hyvää tähän lupaa, mutta katsotaan nyt. Tietenkin toivottaisiin, että tämä olisi reilu tulosylitys, koska ollaan kuitenkin ostosuosituksella liikenteessä tässä, että se olisi hirveän mukavaa antaa sille tukea, vaikka meidän malli nyt sitten ei antanutkaan niin kauhean hyviä tuloslukuja tälle kvartterille tuon sähköhinnan laskun takia. Okei, Q3, jatkuvat toiminnot, vertailukelpoinen käyttökate, ja kannattaa näitä katsoa näitä vertailukelpoisia lukuja Fortumin kohdalla. 318, sehän menee selvästi yli, eli tässä vaiheessa lievä hymy. Tämä on aika suoraviivainen, sitten vertailukelpoisen liikevoitto on 226 miljoonaa euroa. Meillä 186 ainoasta ja konsensus 210, eli siinäkin yli. Ei nyt mikään massiivinen Fortumin koko luokassa, mutta kuitenkin hyvältä näyttää. Osakekohtainen tulos, vertailukelpoinen sellainen 0,23 euroa. Sehän menee jo voimakkaasti yli tuolla. Konsensus 15 senttiä, meillä 14 senttiä. Ja liiketoiminnan rahavirta, jonka odotimme olevan vahva, niin sekin on kausiluontoisesti heikolle Q3:lle niin ihan hyvällä tasolla ja merkittävästi parempi, mitä sitten toi esimerkiksi käyttökate, eli 429. Hyvä. Toistaiseksi kaikki hyvin ja sitten katsotaan ehkä se kriittisin asia, eli se näkymät, ja sieltä etsitään tämä Generation segmentin suojaukset pohjoismaiselle tukkuhinnan tuotannolle. Loppuvuodelle 2023 noin 75% hintaa 50 euroa per megawattitunti. No joo, tuossa on enää jäljellä Q4, joka on kausiluonnollisesti vahva, niin tai nyt on suunnilleen siinä, olisi ehkä voinut olla vähän korkeampikin, eli näissä suojauksissahan me tiedetään aina se vuositason suojaus, niin kuin koko vuodelle yhtiö sen
kertoo, mutta sitten me aina arvaillaan sitä, että miten se jakautuu kvartaaleille. Ja nyt varsinkin tässä viime aikoina, kun siinä viime vuoden sähköhinnat oli niin poikkeuksellisia, niin se, että miten paljon niitä on tehty niin sanotusti hyvään aikaan, niitä suojauksia niin vaikuttaa, ja ilmeisesti vähän enemmän on tuohon Q3:lle tehty sitten korkealla hinnalla, mitä ehkä Q4:lle, mutta ei toi huono ole kuitenkaan. Vuodelle 2024 65% hinta on 47 euroa per megawattitunti. Se on itse asiassa pieni positiivinen yllätys, koska tuo, ellei nyt väärin muista, niin sehän nousi hieman. Se oli muistaakseni 46. Joo. Ja sitten kun toi Q3 aikana toi futuri on ollut kuitenkin aika heikko, niin ajateltiin, että se voisi pikkusen jopa laskea tai sitten olla vakaa. Niin se on ihan pikkusen noussut, niin se on ihan hyvä juttu. Ja sitten vuodelle 25. Noin 30% hinta on 43. No toi on sitten taas selkeä negatiivinen meille. Eli tässä oli vähän pelkona se, että yhtiö on sanonut, että siinä vaiheessa, kun se markkinahuippu oli suunnilleen viime vuoden kesän aikoihin, näihin aikoihinkin oli vielä ihan hurjat hinnat, niin likviditeettiä ei ollut. Ja se yleensä se pienikin likviditeetti sitten tulee sinne lähemmäs. Eli 25 vuoteen välttämättä ei ollut sitten juuri ollenkaan. Ja se tarkoittaa sitä, että sitä ei ole pystytty varmaankaan tuolla hyödyntämään. Ja samalla viime vuonna tähän aikaan Fortumilla oli sitten likviditeettikriisiä itsellä, kun ne vakuusvaatimukset niihin suojauksiin liittyen niin nousi voimakkaasti, ja sekin saattanut vaikuttaa vähän siihen, että onko pystytty hyödyntämään sitä markkinaa. Mutta toi on negatiivinen, ja toi tosiaan sekä määrä että toi hinta on alempia. Eli 25 vuoteen kohdistuu nyt niin kuin enemmän painetta, mitä olisi itse ajatellutkin. No joo, se riippuu sitten tietenkin siitä, että onko tämä nyt huono asia vai hyvä asia, että miten tämä jatkossa kehittyy, tämä sähköhinta, mutta jos lasku jatkuisi, niin toi olisi tosi ikävä tekijä. Eli siitä saatiin sitten vähän niin kuin toiselle puolelle painetta tähän muuten toistaiseksi odotukset ylittäneeseen raporttiin. Fortum on päivittänyt myös investointinäkyviä, laskenut investointitasoa 650 miljoonaa euroa ilman yritysostoja aiemmin 700 miljoonaa vuonna 2023 ja vain noin 550 miljoonaa euroa 2024. No joo, mä itse kyllä tykkään tästä. Mä tiedän, että aika moni ajattelee, että pitäisi investoida enemmän kasvuun, mutta kun mä katson noita kasvuprojektien kannattavuuksia, mitä sillä nyt on saavutettavissa, niin mä epäilen, että niitä ihan hirveästi tässä ympäristössä on, kun sähköhinta on laskenut voimakkaasti ja sitten rahahinta on noussut voimakkaasti, sen tuottovaatimuksen täytyy nousta, niin vähän siinä mielestäni järkevää tällä hetkellä leikata niitä. Ja varsinkin kun esimerkiksi tuulivoimaa on hirveästi hankkeita tulossa, ja mä en itse ymmärrä, miten niistä kauhean tuottavia olisi ollut tulossa. Niin siinä mielessä olen tyytyväinen, että sieltä ehkä mahdollisesti pysytään vähän rauhallisemmin nyt Fortumin kohdalla. Kasvuinvestoinnille painosta enintään 1 miljardi 2023-2025 ja sitten aiemmin enintään 1,5 miljardia. Eli kasvuinvestointeja leikataan, sanotaanko näin. Fortum päivittää arviota saavutettuun sähköhintaan sisältyvistä optiointimarginaalista ja odottaa sen olevan 6-8 euroa per megawattitunti, aiemmin 1-3 megawattitunti. Eli tämä on nyt se, en suoraan osaa sanoa tuota tasoa, että onko toi niinku, meillä se ennustemenetelmä on pikkusen erilainen, mutta siis se selkeä nousu on ollut odotettavissa. Viime kvartaalilla ollaan nähty, että tässä nykyisessä markkinassa noilla pystyy, juuri esimerkiksi sitä fyysisestä optimoinnista, mistä kerroin, sitä vesivoimasta, niin sillä pystyy merkittävästi saavuttamaan korkeamman hinnan. Ja toi on varmaan suunnilleen sitä, mitä niinku odottaa, mutta ihan niinku rohkaisevaa, että yhtiö kertoo sen suoraan, koska tämähän tarkoittaa sitä, että vaikka sähköhinta olisi matalammalla,
niin kuin se volatiliteetti on siellä merkittävä, pystytään enemmän sillä optimoinnilla saavuttaa niitä, ottamaan kiinni niitä korkeita hintoja ja välttämään niitä alhaisia hintoja. Eli silloin kun sähköhinta on esimerkiksi negatiivinen, niin ei kannata kauheasti yleensä myydä, että se on niin sanotusti hölmöä kauppaa, mutta sitten ottaa mieluummin kiinni niitä huippuja ja sitä kautta saamaan sen oman keskimääräisen myyntihinnan merkittävästi korkeammalla. Ja tämä on niin kuin tietysti rohkaisevaa, mutta ei ainakaan itselle mikään niin kuin yllätys, että toi nousee. Pitää vielä katsoa tuota tasoa tarkemmin. Okei, verokannasta päivitys. No, verotkin laskee. Hyvä. En lähde kommentoimaan tuota. Tässä verojen ympärillä on ollut vähän keskustelua viime aikoina ja itse mielelläni pysyn siitä erossa, mutta tietenkin se osakekohtaista tulosta tukee, jos verot maksetaan vähemmän. Ja sitten tämä tehostamisohjelma. Tavoitteena on asteittain vähentää vuositason kiinteitä kustannuksia 100 miljoonalla eurolla vuoden 2025 loppuun mennessä. Okei, eli sieltä tulee lisää tukea. Täytyy sanoa, että en tiedä mihin tämä nyt kohdistuu, mutta Fortuma oli aiemmin niin kuin massiivisesti suurempi yhtiö, kun siellä oli näitä surullisen kuuluisia Venäjän liiketoimintoja ja Uniperia ja muuta vastaavaa, ja silloin tietenkin konsernitoiminnot niin oli yksi sellainen, mikä piti itse mietin, että onko oikeasti tarpeellista tähän nykyiseen suhteellisen yksinkertaiseen liiketoimintaan niin käyttää noin paljon resursseja. Ja tämä on hyvä vastaus siihen, että ei niitä ihan niin paljon tarvita. Ja 100 miljoonaa on kuitenkin ihan merkittävä säästö, ja luulisin, että se kohdistuu nimenomaan sitten tuonne konsernitoimintoihin, mutta katsotaan tarkemmin. Totta kai siellä niin kuin muissakin liiketoiminnoissa on mahdollisuuksia, ja esimerkiksi toi innovaatiopuoli on sellainen, että no mä en tiedä lasketaanko niitä miten kiinteiksi, mutta siellä on käsittääkseni semmoisia projekteja, jotka ei hirveästi tuota. Okei, ihan mielenkiintoista. Ilman sitä 25 suojaushintaa, niin olisin hyvinkin positiivinen tällä hetkellä, mutta pitää katsoa, miten tämä kaikki vaikuttaa sitten ennusteisiin tarkemmin. Katsotaan tässä vähän Generationin tulosta. Se on kuitenkin se, mikä niin kuin meitä eniten kiinnostaa, niin kuin aiemmin jo käytiin läpi. Generation liikevaihto selvästi alas. Tämä muuten niin kuin konsernin tasolla Fortumin liikevaihto ei kerro ihan hirveästi. Siinä on niin paljon sitä Consumer Solutions-hommaa, mutta sitten taas Generation-mallinnus menee kyllä vahvasti liikevaihdon kautta, ja täällä on aika paljon kiinteät kulut, ja sitten se, että miten tuotantoa saadaan ja mikä se saavutettu sähköhinta on, niin se on se kriittiset ajurit. Katsotaan tuotanto, sähköntuotanto energialähteittäin. Vesivoimaa on tehty paljon, ydinvoimaa hyvin ja muutapa sitten ei juuri olekaan. En lähde noita lukuja käymään, mutta vaikuttaa siltä, että myyntivolumit on ollut ihan hyvät. Okei, ja sitten löytyy se saavutettu sähköhinta Generationilla 51,2, selvästi meidän ennustetta korkeampi, ja sitä kauttahan toi tulos tietenkin sitten ylittää. Eli meillä oli 45 vaan. Vähän varmaan sitä aiempaa tarinaa vahvistaa siitä, että Q3 kohdistui enemmän niitä korkean hinnan suojauksia, mutta sitten toisaalta niin kyllä siinä optimoinnissa on taas onnistuttu erittäin hyvin. Näin voisin olettaa. Vesivoiman tuotantomäärät kasvuvat 29%. Siellä vesivarannot on nousseet. Fyysisen optimoinnin heikommista tuotoista sanotaan tuolla. Suojaushinnan nousu osittain tasoitti. Okei, eli suojaus on ollut erityisesti tuossa roolissa. Ja sitten se selittää osittain sitä, että se Q4 ei ole ihan niin hyvä, kun se koko vuoden
on oletettavasti tasoillaan. Okei, Generation, erittäin hyvä saavutettu sähköhinta, luotettavaa tuotantoa niin kuin melkeinpä aina. Consumer Solutions, hyvin nopeasti katsotaan se, että mitä siellä on tehty. Liikevoitto 10 miljoonaa euroa vertailukelpoinen, se on odotetun heikko. Sitten toisaalta tuo liikevaihtokin laskee niin kuin lehmähäntä tällä hetkellä, mutta se on vähän funktio myös niistä sähköhinnoista, että tässä liiketoiminnassa sillä ei käytännössä ole niin kuin merkitystä, että mikä se volyymi on, vaan enemmänkin sillä katetasolla, kun toi on niin kuin välitysliiketoimintaa, jossa sitten siitä otetaan oma pieni osuus, kun sähköä ja kaasua myydään eteenpäin. Löytyisikään täältä helposti noita selityksiä siihen, että mitä yhtiö ajattelee sitten noista investoinneista. Mä luulen, että toimitusjohtajan katsauksesta löytyy siihen vastauksia. Niin katsotaan vielä vähän lyhyesti sitä, että mitä Rauramo kertoo. Mä nyt raportoitua tulosta lähde tässä katsomaan sille vissiin mitä ihan. Ei pitänyt olla ainakaan mitään suurempia rakennejärjestelyitä nytten. Niin. Okei, toimitusjohtaja Markus Rauramo. En mä nyt rupea tätä teille lukemaan, kuitenkin te osaatte itsekin, mutta sähkön Euroopassa energian hintojen lasku, kyllä, siellä on. Käytännössä noin raaka-aineet energiantuotannossakin, maakaasu ja kivihiili, jotka vain määrää sitä Euroopan hintaa paljon, niin ne on laskeneet. Ja Pohjoismaissa satoi, no se on huomattu. Ja sitten toi Olkiluoto kolmosyksikön säännöllinen sähkön tuotanto ja merkittävä kasvu tuulivoimatuotannossa lisäsivät runsaasti tarjolla olevaa kapasiteettia. Ehkä tässä, niin kuin, tämä ei liity nyt millään tavalla tämän Rauramon, mutta yksi asia, minkä mä vielä ajattelin nostaa tuossa ennen kuin aloitin, mutta olin yliarvioinut oman puhenopeuteni, niin Fortumilla on hyvin kustannustehokas tuotanto. Tosiaan vesivoima, tuotantokustannukset on äärimmäisen pienet, niin kuin muuttuvat erityisesti. Sitten jos ajatellaan Loviisa ydinvoimaloita, niin nekin on rakennettu silloin pitkä aika sitten tehty hyvin kustannustehokkaasti nykystandardeihin nähden ja sitten niitä on poistettu jo paljon. Eli sielläkin niin se sähkön tuotantokustannus on kyllä hyvin alhainen näihin nykytasoihinkin ajatellen tai sähköhinnan nykytasoihin ajatellen. Sama koskee oikeastaan Olkiluoto 1 ja 2, jossa Fortum on osaomistajana, mutta sitten tämä Olkiluoto 3 on poikkeus, tietenkin tuorein yksikkö. No siitä olette voinut mediassa lukea, että miten hienosti se projekti on noin kokonaisuudessaan mennyt, mutta se tuotantokustannus on merkittävästi korkeampi ja se on oikeastaan ainoa sellainen merkittävä, joka nostaa sitten sitä keskimääräistä tuotantokustannusta Fortumilla, mutta yleisesti niin voi sanoa, että hyvin kustannustehokasta, minkä takia Fortum kyllä menee läpi tai pärjää alhaisemmallakin sähkön hinnalla, mutta sitten saadaanko sillä osakekurssia ylös, niin se on sitten eri asia. Okei, sitten palataan Rauramon tarinoihin. Tuloskuntoa kommentoidaan. Strategian kulmakivenä puhtaan energian toimittaminen. No se on tietysti näin. Siellä kerrotaan tuo 60 miljoonaa euroa Ruotsin vesivoima. Peruskorjaus, aika pieni investointi näin Fortumin koko luokassa, mutta toki vesivoimaan varmasti panostetaan. Sitten ollaan geopoliittisissa jännitteissä, niitä nyt on vaikea välttää. Käynnistimme tehostamisohjelman, jonka tavoitteena on asteittain vähentää vuositason kiinteitä kuluja 100 miljoonalla eurolla. Haemme toimenpiteitä, joilla parannetaan heikommin kannattavien liiketoimintojen tuloksentekokykyä ja arvioimme uudelleen fokusalueemme. Okei. Edellyttää henkilöstövähennyksiä ja se tietenkin harmittaa. Koska kysyntä on heikentynyt ja teollisuuden investoinnit ovat siirtyneet, alennamme kasvuinvestointeja koskevaa ohjeistustamme sekä vuositasolla
että kasvun osalta enintään 1,5 miljardista eurosta enintään 1 miljardiin vuosille 2023-2025. Joo, tämä sähköistymisen megatrendi, joka on edelleen megatrendi kyllä, mutta sehän on ottanut takapakkia nyt tässä viime aikoina, eli projektit ei ole edenneet samalla tavalla. Ja siihen se sähköhinnan kysynnän kasvu, mitä odotetaan kyllä niin kuin edelleen pitkällä aikavälillä, niin perustuu, mutta nyt ollaan siinä. Varmaan odotetaan, että mitä tässä taloudessa tapahtuu ja mitä noille koroille tapahtuu reikkäiden suunnalta. Ja sitten tietenkin sillä toisessa päässä on ne monien yhtiöiden kunnianhimoiset ilmastotavoitteet ja sitä kautta pitäisi sitä puhdasta energiaa tai CO2-vapaata energiaa saada, mutta ehkä nyt fokus on siirtynyt vähän muualle, kun monilla yhtiöillä on suurempia haasteita ihan tämän kysyntätilanteen ja makrotaloustilanteen takia. Ja tämä oli siis omaa tarinaa, mutta näköjään Rauramolla on vähän samantapaista, hyvin paljon sivistyneempää tekstiä täällä. Vaikka lyhyellä tähtäimellä investoinnit siirtyvät ja kasvunäköt ovat sumeat, silti Pohjoismaat ja erityisesti Fortum ovat ainutlaatuisessa asemassa puhtaan energian siirtymässä. Fortum on yksi harvoista hiilidioksidipäästöttömän sähkön toimittajista suuressa mittakaavassa. Kyllä, niin se on, että ei tässä mittakaavassa paljon ole ja valtaosa tosiaan Fortumin tuotannosta on CO2-päästötöntä ja siinä mielessä hyvässä asennossa. Katsotaan vielä vähän, mitä mulla oli täällä muistiinpanoilla. Oliko jotain, mitä en muistanut käsitellä. Ei varmaan mitään sen oleellisempaa. Kyllä me näillä mennään eteenpäin. Rahavirta oli yksi oleellinen, mutta ehkä se katettiin jo siinä alussa. Ihan ylätasolla, että vahva rahavirta siellä on ja se edelleen taseesta purkautuu näitä vakuusmaksuja. Tämä on nyt oletus, mutta katsotaan sitten tarkemmin tässä. Raportissa on 75 sivua, joten tätä koko hommaa me ei ruveta tässä käsittelemään, mutta näillä kommenteilla toivotan Fortumin omistajille ainakin kohtuullisen hyvää päivää. Kyllä mä uskon, että tämän edellisen kurssilaskun jälkeen niin pitäisi tämän markkinoille riittää pieniä negatiivisia sille 25 vuodella omiin ennusteisiin näiden, mutta sitten muuten niin parempi kuin konsensus toi tulos. Ja mä uskon, että toi investointipuoli, tämä on aina hankala. Jotkut analyytikot selvästi kaipaa voimakkaampaa kasvua ja investointia, mutta minun mielestä tässä vaiheessa niin markkina ei tue sitä, eli järkevää, että ei lähdetä investoimaan liikaa. Yleisesti niin tehostamisohjelma ei nyt täys yllätys, mutta kyllä 100 miljoonaa on ihan merkittävä siihen ja otan sen positiivisesti vastaan, tukee ennusteita ja muuten ihan hyvä. Consumer Solutions odotettu heikko, Generation odotettua parempi, rahavirta hyvä. Ja tosiaan strategisesti järkeviä liikkeitä, joten ei kai siinä muuta kuin jäädään tutkimaan täksi päiväksi vähän tarkemmin. Kello 11 alkaa yhtiön tiedotustilaisuus, jossa sitten saadaan johdolta tarkempia kommentteja. Ja en tiedä. Juokaa nyt kahvit alustavasti ja katsokaa sitten, että tuleeko ne kurkusta ylös siinä vaiheessa, kun ollaan kurssireaktiot nähty, mutta ainakin itse lähden varovaisen optimistisesti tämän tuloksen jälkeen tähän päivään. Kiitoksia.